kokonaismääräisiin ehkä. Niin, brunch and breakfast and lunch. Niin. Mutta tota, se, että se tuodaan sulle tarjottuna pöytään, niin kai siinä voi sanoa, että anteeksi, mä voisin ottaa vielä toisen lautasellisen. Koska mä mielenkiinnolla odotan tätä, koska mä voisin, että teillä kuitenkin on. Koska kyllä sun pitää se, jos sä menet brunssille, silloin sä voit taputtaa itseäsi olkapäähän, että jos sä 3 kertaa käyt santsaamossa, koska silloin sä oot periaatteessa niinku... No, nuukamies tietysti ei syödä loppupäivänä. Se maksaa niin paljon, ja siis joka kerta brunssillahan on, jos käy brunssilla, niin siellähän jotainhan pitää vaatia. Jotainhan pitää aina keittiöltä vaatia. Onks toi tuoppeja? Plus 900. Kerran, koska täällä ollaan, että tässä on tuore porissa tuoppeissa, niin mä ottaisin sen mielellään tuoppiin. Mä tota, tavallaan ymmärrän, koska pääruokana siellä on karitsaa. Mitä mä katson? Siis brunssella. Niin, että siitä ei saa ottaa mistään buffetpöydästä. Mutta kun karitsan otan, ei siinä mitään, on hyvä varmasti. On, mutta jos mä menisin vaikka illalla ravintolaan, mä voisin syödä karitsaa. Tää on vähän erilainen brunssi. 0447255854. Kuuluuko karitsa brunssille? Mersuviesten brunssi on karitsa. Koska kyllä mä niinku nokit ja pekonit ja munakokkeet. Mutta tämähän on pelkkä aamu, vaan tähän on jotain ruokaa ei saa. Pitää, sen takia siellä oli lihapullat. Radio City.